perse reikä. Huora homo transu negeri ripuli, pimppi karva. Muna perse rööri terska sissi juusto häpy huuli pieru nekru. Pieru homo nekru. Haloo kuuleeko kakkapökäle? Kakka perse reikä negeri sankeri paska rypäle. Esinahka homo pieru. Pillupalli kakka mulku transu perkele negeri perse. Sperma perse. Ortsu homo pieru kakka pillu huli tuhnu. Pissaa paskaa negeri. Nekru transu mannerisi negeri poron nussi ja katu paskanta ja retti päärulla huuli paska nahka noki keppi mokka muna. Mokelta ja murjaani kakka sperma. Homo transu paska marja ryppy naru pieru perse homo huora.